Onks se, joka mun piti tavata? En mä tiedä. Onks mä? Tällä se selvii. Löytyy. Tää on parasta, mitä Suomesta saa. Mä vannan, mistä muualta et löydä näin puhdasta kamaa? Tää on just sitä, mitä mä etin. No onks sun raha? Onks mun raha? No mitäs täältä löytyy? Hyvä. Samaan aikaan. Okei, samaan aikaan. Se et tuu pettyne. Toivotaan. Pakko sanoa, paras pehmäjauho mitä löytyy. Mä en oo koskaan tehnyt näin hyviä pulleja. Mä en oo koskaan syönyt näin hyviä pulleja. Totta! Entä se kokaiini? Ihan vittu hyvää!